Moi, eli mikä sun nimi on? Heikkilä Aarttu. Okei. No mitä täällä yleensäkin tehdään tällä pajalla? No me tässä 3D-laapa-pajassa niin suunnitellaan erilaisia 3D-malleja eri pisteissä sitten voidaan tulostaa tällä 3D-tulostimella niin kuin ihan fyysiseksi esineeksi. No miten se 3D-tulostin toimii? No se ensin suunnittelee tietokoneella sen esineen, minkä siihen haluat tulostaa. Ja sitten niin pistetään tulostin niinku kassaan semmosia pieniä muovikierroksia päälle, eli tosi kuumaa muovia, kunnes se tulee lopulta 3D-esineeksi. Käykö täällä yleensä paljon porukkaa? No, hankala sanoa, että se on aamulla vielä, on täällä jonkun verran käynyt jo porukkaa, että se pitää ihan hommia tehdä. Okei, kiitos. Kiitos.